No niin, me ollaan tultu tänne Suvellan kappelille ja meillä on haastattelussa pappi. Haluatko kertoa, kuka oot ja mitä sä teet täällä? Mä oon Marja Malvaranta ja olen Espoon tuomiokirkkoseurakunnassa pappina ja erityisesti tässä Suvelan ja Espoon keskuksen alueella. Millainen sun lapsuus oli? Millainen mun lapsuus oli? No siitäpä se olisikin kuule tarinaa, mutta siis oon syntynyt Helsingissä. Muuttanut 2-vuotiaana Hämeenlinnaan ja kasvanut siellä semmoiseksi nuoreksi aikuiseksi, eli koulut on käyty Hämeenlinnassa, pikkukaupungissa ja aika paljon harrasti musiikkia ja tanssia ja partiota ja seurakuntaakin sitten jossain vaiheessa. Ja perheessä oli, ensin siinä oli vaan sisko rinnalla, mutta sitten kun tulin tuohon lähelle rippikouluikää, niin sitten saatiin vielä pikkuveli. Että ihan hyvä lapsuus pienessä kaupungissa. Kiva kuulla. Oliko jotain haaveammattia pienenä? En mä kauhean varhaiseen vaiheeseen pääse kyllä, kun mä haen haaveammattiani, mutta mä luulen, että ehkä ihan semmoisia ensimmäisiä on ollut joku lastentarhan opettaja tai ala-asteen opettaja tai joku tämmöinen. Ja sitten myöhemmin tuli ruoka-ala olisi voinut kiinnostaa, edelleen tykkään ruoanlaitosta. Tai sitten ihmisten auttaminen tavalla tai toisella. Ehkä joku semmoinen, että missä kuunnellaan, kohdataan ja tuetaan toisia. Niin se oli ehkä sit niitä myöhäisemmän vaiheen haaveammattia. Se oli hyvä vastaus. Ja onko se tämä niinku yksi syy kanssa, miksi lähdit töihin seurakuntaan, että haluaisit olla lähellä ihmisiä ja auttaa ihmisiä? Ihan varmasti on yksi syy siihen, että mun mielestä oikeastaan lähes kaikki ne mun lapsuuden ja nuoruuden haaveammatit, niin niissä on jotakin semmoisia tekijöitä, jotka tulee nyt lähelle myös tätä papin työtä. Mutta toki sitten on se semmoinen hengellinen kutsumus, että kun itse on löytänyt evankeliumista ilon ja vapauden, niin kyllä haluaa tehdä parhaansa, että moni muukin sen löytäisi. Joo, sä luettelit tuossa jo monta hyvää asiaa, mutta mikä on paras asia sun työssä? No mun työssä paras asia on ihmiset, sekä seurakuntalaiset että työtoverit ja muutkin ihmiset, joita sitten työn puitteissa kohtaa. Ja se, että mä saan olla sen evankeliumin äärellä ja sitä jotenkin jakaa ihmisten kanssa ja sillai miettiä niitä asioita, jotka mulle on tärkeitä ja jotka on monen kanssa ihan yhteisestikin tärkeitä. Kyllä. Jatketaan näille rukousteemalle. Mä kuulen, että rukoukset on sulle tosi tärkeitä. Niin mitä ne oikein merkkaa sulle sitten? No rukous on ehkä semmoista niinku, se on Jumalan kanssa olemista ja häneen luottamista. Että jos ajattelee arjen keskellä, niin useinhan se rukous on vaan pieni huokaisu tai semmoinen, että siunaa nyt taivaanissa tämäkin päivä. Sitten taas kun rukoillaan jossakin seurakunnan tilaisuudessa tai ihmisten kanssa, niin sitten on semmoiset yhteiset tärkeät asiat siinä käsillä ja aina aika ajoin sitten vetäydyn ihan tämmöisiin hiljaisuuden retriitteihin, joissa sitten ehkä se rukous on semmoista pitemmän aikaa niin kuin keskittyen asettumista siihen läsnäoloon Jumalan kanssa. Kyllä, ja tästä Jumalasta puheen ollen, niin jos sä voisit kysyä Jumalalta yhden kysymyksen, niin mikä se olisi? Tuleeko just mieleen? Ehkä jos mä kysyisin sitä itseäni varten, niin mä varmaan kysyisin, että minne nyt? Että kyllä mä joka päivä sitä johdatusta toivon saavani. Että ehkä mä en aina sitä tällä kysymyksen muotoon laita, mutta se nyt varmaan olisi sitten se, että minne tänään tai tässä elämäntilanteessa. Kyllä. Onko sulla joku tärkeä Raamatun kohta myös mielessä? Raamattu on niin rikas kirja, että sieltä löytyisi niitä tärkeitä kohtia vaikka kuinka paljon, että
Et tietysti silloin, jos on niinku semmoinen, että kaipaa itsellensä jotakin lohdutusta tai virkistystä, niin aika usein sitten jotkut psalmin sanat saattaa olla semmoisia, jotka kutsuu niinku lepäämään. Sitten jos taas kaipaisi vähän semmoista niinku tsemppiä sieltä puolelta, niin sieltä kirjeestä löytyy paljon hyviä tsemppilauseita meille kristityille ja ehkä sitten ihan tuommoisista niin kuin kertomuksista, niin se, missä Jeesus kohtaa ylösnousemuksensa jälkeen Pietarin rannalla ja antaa Pietarille mahdollisuuden kertoa, kuinka paljon hän Jeesusta rakastaa ja sitten antaa Pietarille myös tehtävän, niin se on ehkä kertomuksista mulle merkittävin. Kyllä. Vaihdetaan nyt kokonaan aihetta tästä niin kuin kirkosta pois ja Raamatusta ylipäätänsä. Vaihdetaan sun yksityiselämään enemmänkin. Et tällainen mielikuvituksellinen, että jos raha ei olisi rajoitteena sulle, niin mihin maahan sä haluaisit matkustaa just tällä hetkellä, jos vaikka esimerkiksi koronaa ei olisi hypoteettisesti? Maailma on tietysti mielenkiintoinen. Sitä eniten mua on kiinnostanut niin kuin Euroopassa, varsinkin kaupunkikohteet, mutta olen ajatellut, että joskus elämässä vielä pitäisi uskaltautua vierailemaan Afrikassa. Että se on semmoinen. Onko se joku tietty kaupunki tai maa ylipäätänsä siellä? No ei ole vielä mietitty niin pitkälle. Että toki sitten ihan ne esimerkiksi semmoiset maat, missä suomalaiset on tehnyt lähetystyötä, niin ne vois kiinnostaa. Ja toivottavasti se joskus toteutuu. Pidetään peukkuja sille. Mm. Millä tavalla sun elämä sit eroaisi nykyisestä elämästä, jos Jumalaa ei olisi? No mä ajattelen, että jos Jumalaa ei olisi, niin ei todennäköisesti olisi minuakaan, koska mulle Jumala on kaiken elämän lähde ja elämä itse, että niin kuin Paavali sanoi, että hänessä me elämme ja liikumme ja olemme, niin mä en osaa kuvitella maailmaa tai itseäni ilman Jumalaa. Kyllä. Entä onko sinulla jotain suuria huolenaiheita tällä hetkellä? No toki, että jos ajattelee maailmanmenoa, niin kyllähän tulee signaaleja kaikenlaisista huolestuttavista asioista. Että kyllä mä esimerkiksi mietin, että minkälaiseen maailmaan meidän lapset ja nuoret kasvaa ja onko ne saanut kaikki hyvät evästykset ja voimavarat, mitä tarvitsevat. Tai saatan miettiä vähän tätä, että voitaisiko me jotenkin muuttaa meidän suuntaa tai elämän tyyliä sillä tavalla, että niin kuin luonto kestäisi paremmin meidän ihmisten elämisen ja olemisen tällä pallolla. Että ehkä tämän tyyppisiä huolenaiheita, mutta mä en ole semmoinen ihminen, joka niin kuin kauheasti murehtisin ja huolehtisin näitä, että ne on asioita, jotka on mun mielessä, mutta ehkä ne on enemmän semmosia niin kuin kutsuja miettiä, että mitä niille voisi tehdä, että mun ymmärryksellä mentäisiin parempaan suuntaan, mutta onneksi meitä on paljon miettimässä näitä asioita, että toivon, että mahdollisimman monella olisi se sama pyrkimys luoda hyvää elämää ja ylläpitää hyvää elämää täällä. Että. Kyllä. Hmm. Mitä sä just itse tekisit tämän asian niin kuin auttamiseksi, että niin kuin jokainen saisi ne riittävät eväät siihen, että ne pystyy menestyä elämässä? No mä toivon, että mä osaisin kohdata mun eteen tulevat ihmiset oikealla tavalla. Että mä en painaisi alas enkä lannistaisi, vaan silloin kun mulla on mahdollisuus jotenkin kannustaa, rohkaista, nähdä sitä hyvää, mitä ihmisissä on ja tuoda se esiin, että mä tekisin niin. Ja kyllähän tässä työssä niin kun saa paljon mahdollisuuksia. Et esimerkiksi nyt kun olen lähdössä rippikoululeirille, niin kyllä mä toivon, että mä työntekijänä tai rippikoulun pappina voisin olla nuorille tuomassa jotakin hyvää evästä tai edes tässä
hetkessä heitä jotenkin niin kuin, tukee ja kannustaa. Selvä. Vielä, että mikä tuo sulle työn ulkopuolella iloa elämässä? Puhuttiin jo huolenaiheista, mutta niin kuin mietitään nyt positiivisen kannalta. Työn ulkopuolella ystävät tuo iloa. Mulla on kaksi aikuista tytärtä. He tuo iloa. Sitten luonnossa liikkuminen, uiminen, laulaminen, taide. Monenlaiset asiat tuo iloa. Se on hyvä, että on monta asiaa tuomassa. Joo, ja runot. Runoihin saadaan oikein semmoisia helmiä kiteytettyä, oivalluksia tästä elämästä. Kyllä. No vielä, että mikä on paras asia, mitä tänä vuonna on tapahtunut? Mikä on niin kuin mieleenpainuvia asia jäänyt sulle mieleen? No tämä on nyt varmaan vaikein kysymys, mitä sä esität, kun mä en ole mikään superlatiivien ihminen. Että mä useimmiten en osaa vastata siihen, mikä on jotenkin parasta tai eniten jotain mulle. Että tässä vuodessa on ollut paljon hyviä asioita, että ehkä enemmän katselen kyllä niitä pieniä hyviä asioita. Ja onneksi löydän niitä lähes jokaisesta päivästä. Mutta sanotaan tästä lähimenneisyydestä, että viime viikolla päättyi kesäloma ja se oli ihan hyvä loma. Näin ystäviä, sain olla ulkona, liikkua ja tehdä monta muuta asiaa, jotka oli virkistäviä ja rentouttavia. Kyllä, lomat on monien nuorienkin mielestä varmaan parasta aikaa kesässä. Mm. Aivan mahtavaa. Otetaan vielä viimeinen tänne loppukevennys. Ei yhtään helpota nämä kysymykset, mutta ikimuistasin hautaan siunaaminen kaste- tai häätilaisuus. Onko siellä tapahtunut jotain sellaista, joka on jäänyt mieleen vai kommellus vaikka? No kun tämä nyt tulee tuonne julkiseen levitykseen tämä pätkä, niin ehkäpä en kauhean paljon teille semmoisia kyllä nyt kertoile. Että kyllähän aina joskus sattuu ja tapahtuu. Ehkä voisin nyt sitten vuosien takaa ottaa semmoisen kastetilaisuuden, jossa kastettava oli semmoinen 2 ja 3 vuoden välillä oleva pieni poika. Ja hän oli nyt vähän eri mieltä tästä kasteesta kuin mitä vanhemmat ja minä pappina, mutta antoi kuitenkin sen suorittaa. Mutta välittömästi sitten kasteen jälkeen meni hakemaan sieltä leikkikalun laatikostaan semmoisen pikkusen pyssyn ja tuli siihen eteen. Ja siinä muodossa sain sitten kyllä ihan selkeästi niin kuin tietää, että mitä mieltä hän tästä tilaisuudesta oli. Että se jäi semmoisena yllättävänä ja ainutkertaisena tapahtumana mun mieleen. Kauhean kiva tilaisuus oli ja myös sen hetken täytti tietysti se niinku huumori ja semmoinen hyvä mieli, mutta kyllä pieni poika ilmaisi oman mielipiteensä erittäin selkeästi ja mieleenpainuvasti. Mahtavaa kuulla. Mä haluan vielä kiittää tästä haastattelusta, että saatiin mahdollisuus haastatella sua täällä tänään. Kiitos sinulle. Kiitos.